Morjesta kaikille, mun nimi on Ville Laine ja mun työni on vetää tätä Suomen liiketoimintaa Sakro Oy:lle. Parhaat asiat mun työssäni on se, että me saadaan työskennellä markkinoiden parhaiten tuotteiden kanssa. Ja toinen asia tietysti se, että mä saan työskennellä mun parhaan ystäväni Valtterin kanssa. Morjesta, morjesta. Mä olen Valtteri Neva. Työskentelen Sakro Oy:llä logistiikan ja asiakaspalvelun parissa. Parhaita asioita mun työssäni on ehdottomasti sen monipuolisuus sekä se, että kuka hitto ei tykkäisi siitä, että niiden vanhasta kaverista tulee niiden pomo. Tulkaahan katsomaan, mitä kaikkea meiltä löytyy. Tuotevalikoimamme kattaa sekä Bravolinerin että Houselinerin sukat 30 millistä aina 300 milliin asti sekä molempien tuoteperheiden epoksit. Sukkia ja massojen lisäksi meiltä löytyy kaikki, mitä tarvitaan sukitustyömaalla. Meidän omat platterit, näillä pystyy asentamaan sekä 45 että 90 haaran samalla työkalulla. Meidän oma haarayhden mallisto, nämä on erityisen alimittaisia, helppoja asentaa ja turvallisia. Sukitusliittimet, näillä pystytään varmistamaan vesitiiviys silloin, kun asennetaan uusi putki sukitettuun linjaan. Sitten meillä on rosterinen lattiakaivo-insertti, sisäpussia ja paljon muuta. Omien tuotteidemme lisäksi kauttamme on saatavilla myös yhteistyökumppaneidemme katalogit. Näihin kuuluvat Zever, Picote, Renssy sekä sukitustukku. Meillä on myös täydellinen linjasto asennusautojen rakentamista varten. Mennään katsomaan. Tämä kyseinen yksilö on rakennettu Renaultin auton pohjalle, mutta me ollaan tehty myöskin trailereita ja merikontteja. Täällä ei ole kauheasti vielä näköjään asennettu, jotain sähköjä on laitettu, mutta yleensä näihin laitetaan mankelointipöytiä, henkareita, mihin saa sukkaa roikkumaan, vakuumikaappeja. Sitten ne pystytään käytännössä laittamaan ihan mitä asiakas sitten haluaa. Halutaanko sitten ilmastointia tai ilmalämpöpumppua tai vaikka sitten asentajille kerrossängyt ja virvoitusjuomakaappi. Meiltä löytyy myös erinomaiset koulutustilat täältä Falunista meidän yhtiön pääkallopaikalta. Yläkerrasta löytyy luokkahuone, jossa opiskellaan teoriaa, ja sitten täällä alakerrassa käydään käytännön harjoitteisiin. Tässä meillä on esimerkiksi laatikko, johon asentaja joutuu itse kuvaamaan ensin viemärin ja sen jälkeen asentamaan sukan. Meillä on haarayhden asennusharjoitteita, avataan haarayhteitä, harjoitellaan kyllästämistä ja mankelointia. Sitten meillä löytyy lisäksi tämmöinen 3-kerroksinen simuloitu kerrostalo, jossa saadaan vähän niin kuin oikean maailman tyyppisiä asennuksia. Jos sua kiinnostaa, niin varaa koulutus ja lähdetään yhdessä Ruotsiin.